Omistaminen on välittämistä, huolehtimista sen varallisuuden eteen niin, että se tuottaa hyvin ja voi hyvin ja mahdollistaa omien valintojen ja päätösten tekemisen tulevaisuudessa. Omistaminen antaa mahdollisuuden päättää itse omista valinnoistaan. Myynkö omaisuutta, pidänkö sitä? Se antaa mahdollisuuden myös päättää perheeni tai tulevaisuuden sukupolvien mahdollisuutta, miten he elävät, miten he vaurastuvat ja miten he pärjäävät. Rahastosalkunhoitaja, me edustetaan useita eri omistajia ja meidän tehtävänä on pitkällä aikavälillä tehdä hyvää tuottoa maltillisella riskillä, mutta kuitenkin niin, että se omaisuuden kunto paranee ja säilyy mahdollisimman hyvänä tuleville sukupolville.